No niin, moro vaan kaikille taas kerran. Uusi päivä ja uudet kujeet on ollut. Tänään on käyty Sirun kanssa tuolla kavereitten luona. Sitten mä kävin työhön valmentajan luona. Ja, mitähän muuta mä oon tehnyt? Niin, pankissa kävin ja, mitähän muuta vielä kertos? Ensimmäinen päivä virhe on tämä. Lunta tulloo nyt ainakin ihan mukavasti. Auraskalustöliikkeessä onneksi. Äsken kaveri kävi pyörähtämässä tässä. Ihastui Sirruun. Ihana koira on tuo. On. On ihana koira tuo. Ja. Äsken löysin muuten lääkkeitä niin lisää. Eli ei ole ihan lopussa. Eli mä saan vielä nukuttua jonkin aikaa. Yes. Yes. Mutta jos tullut illalla jotain meille, niin mä lisää kuvailen. Mutta eikö hellumarei.